Paskareissu 3 lähtee NYT ja nyt. Nyt ollaan Luvialla. Mä tarkoitus päätyä Luvialle. Se on nyt Paskareissu 3, eli 5.7.2008. Nyt tulee meidän paskin reissu ikinä. Mitä nyt tapahtuu se, että me ottaa pummijuna kohti tuntematonta. Näitä neuvottiin nostakaan. Ottakaa kato, pummijuna ja kohti Vattenbergia. Eikö ton päin, kaks ko... Eikö se oo tonne selän taas? Ei, kun kaks ko... Tuolta. Nyt tossa tuo Vattenbergki, mihin ne pyysi menemään, mihin... Seuraava menee 22 minuutin päästä. Kymmeniä kävellä. Voin kertoa, pummijuna jäi ottamatta, vai kuinka juosti. Meni jo. Tuolla me taas hukasakkeli. Miks me ollaan hukas tänään? Mä en tiedä, mulla ei ole rahaa. Vois taksi olla elää. No, ei oo blingiä ja rahaa. Blingiä ja hallitus sit kilataan massit vasta tilille, kun saa käyttää. Toivottavasti huomenna Jari, mistä kaikki kroonat. Oho. On tää kaikki kroonat. Tää tie se on. Palo ainakin. Hei, kuinka päivä on 10. päivä? En tiedä kertoa. Onks se viikolla? 10. päivä oli eilen. Mikä päivä nyt on? Nyt on perjantai. Niin. Se voi lyödä viikolla kuin viikko. Ajan hakkeilla taas niin hukas, eikä ole mitään hajumismen autoa. Paitsi, että me tiedetään, että se on tässä tää huvipuisto jossain jollain puolella. Mikä helppoa? Aika paljon. Kyllä, ihan se helppoa. Kuinka hyvä reissu tää oli? Kui hyvä oli? Kui hyvä? Mä en vittu vielä, en tiedä. Paras ikinä. Oho! Tää oli muuta paskin reissu yhden. Tää on töipalla vittu vaan tää oli pituttava reissu. Tää ei ole paskaa enää. Ei se oo kääkään. Ollaan niinku niin hukassa taas, eikä mitään, ei mitään kärrymismä autoa. Itseasiassa mulla on tästä eteenpäin vielä. Taas ollaan liian kauan tallisit täällä ympäri ämpäri. Ympäri ämpäri, Hanoveri. Saatana. Yksi juttu, mikä kannattaa on se, että kun lähdet sun hotellilta tai autolta, mihin sä oot parkkeerannut sen, älä ota selvää tarkasti, missä se on. Koska semmoisissa paikoissa, mihin sä tulet ekaa kertaa, etkä ikinä koskaan ennen käynyt, ei rupea vituttaa johonkin. Niin voi olla aika hazardia löytää sun oma auto tai oma hotelli ilman, että sä muistat yhtään kadun nimeä tai sen paikan nimeä. Jotenkin se vaan niinku tällä kantapää kautta oppii, pistää kävellä, niin ei vaan löydy. Ei löydy. Ja kun löytyy, niin aamen, niin unta palloa. Low battery. No, melko sama. No mitäs se oli, mitä sit illasti ja käteen? Ei yhtään mitään. Vito tyhjät taskut. Kyllä. Lähettiin tossa Hannoveri Aka Jarin keskusta tonne. Ei saatu vittu toivottavasti edes Jari. Seikkailemaan ja
Koettiin muutama baari siinä sisään, Nite-kluppiin niin sanotusti, niin ei päästy sisään. Meillä oli hienot vaatteet. Sitten mammat vähän kysyisiin matkaa, että asutaan me kadulla. Kadulla me asutaan. Siltä me näytettiin. Näköjään. Starin on saatana puku päällä. Rokkibaariin me päästiin sisään. Ja kummin lähitä vielä. Suoraan kävele ineen. Niin. Vanha tuttu tyyli. Lähinnä. Siitä ei ollut ihan hirveästi sanottu mitään hyötyä. Mentiin tiskille ja ruvettiin siinä tilaamaan. Ehdittiin tilaa jo. Visa Electronin pöytää. Ei käy. Ei käy. Pankkiautomaatille. Ei käy. Ei oo rahaa tilille. Ei turhaan pitää blingiäkään enää, kun ei ole rahaa. Tai se johtuu just siitä, kun ei ollut blingin kädessä, niin ei ollut rahaa. En tiedä enää mistä johtuu. Vitutus on ollut kova tällä päivällä, että ollaan ajettu. Oho, tuolla on käytetty melkein 1000 kilometriä. Ei ehkä lähelläkään, mutta melkein. Eikö ei, 850 kilometriä, yhtään lähellä 1000 kilometriä. Joku sen verran varmaan joo. Vitus ei juurikaan kova. Pääsärky ei ole lainkaan kova. Raha ei olisi lainkaan pitänyt kulla. Tuo niin päivä. Löydettiin mun tämmönen lamppu tossa matkalla, jos jotain positiivista pitää hakea. Punainen valo. Hyvää iltaa. Hyvää huomenta. Onks hyvä Jari? Jari. No ei nyt oo ees vittu, kun on... Lähinnä oli kyllä niin paljon, että tuli juotu eilen. Ei tuli Jari vai? Akku lähes hyvä. Kyllä ladattu se matka tai sitten auto käy. Kyllä, kyllä. Kyllä se aika kokeesti yhdestä. Ai. Perse ei oo kipeä sit vieläkin. Miksi sun perseelles kävi? Kauhean pehmeä se. Perseelles hyppy. Oi, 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 7. päivä alkaa nyt. Morjesta. No niin. Pöydälle. Eikä pöydän olla. Niinpä. Hannoverista ei tullut krapula. Eli Juha, eli Jari. Ei tullut ei. Eli paskapaikka. Pers. Perspaikka lähinnä. Kyllä me ollaan matkalla. Rotterdamiin. No kyllä se. Nyt kuunnellaan kun puhutaan. Mihin me ollaan menossa? Me ollaan menossa nyt Rotterdamiin. Kyllä. Elikkä hollansti. Hollansti. Saksa jää nyt taakse ja hollansti tulee nyt edestä. Lähetän sulle supasuukon. Kuolen sulle morapuukon. Hieron hipiäsi kuilta salaa. Muistutan etäisesti lahtakalaa. Me saavuttiin Rotterdamiin. Ollu rekki käymättä. No ne voi siin. Niin paska ide on. Melkein. Thank you.
tänne päin. Mä voin kertoa sen verran, että ei ole mitään halvaa matkustaminen tuolta Hollannista, Saksan kautta Tanskaan ja niin sieltä Ruotsiin. Koska ensinnäkin Saksasta Tanskaan maksaa lautta semmonen 63 euroa tämmöseltä kyydiltä ja toiseksi tää silta maksaa 100 euroa. Mä en olekaan vielä maksanut kyllä penniikään. Ei oo kyllä maksanut, eikä varmaan kyllä maksamassakaan. Toivottavasti ei. Voin kertoa, että alkaa olla matka siihen vaiheessa, että ollaan lähemmäs niinku Ruotsia. Tai itse asiassa ollaan varmaan Ruotsin puolella jo. Joten voitopuolella alkaa olla tääkin reissu. Alkaa olla voitopuolella tääkin reissu. Kyllä maar. Heikkaa tässä kenttä, katsotaan mitä tuolta edespäin tulee. Hei! Mitäs nyt tapahtuu? No pitäis maksaa varmaan tuo ylitys. Mun kaadettiin vähän intoilla liian aikaisin tosta, ettei tarvinnut maksaa mitään tosta sillasta. How much? 36. Näin se on huono. Thanks. Bye. Tukholma ja 11. päivä paskareissu alkaa olla ohitse. Wow. Tonne nukkumaan ja aamulla tavata. No jes. Mulla sinne herras myös kuteet nuo. En tiedä, eilen kun tultiin Tanskasta yli, niin oho, tuli semmoinen olo, että nyt tarvii päästä kotiin. Ja nyt kotiin Suomeen, ei täällä Ruotsissa jaksa enempää olla. Ja siksi koitetaan nyt lähteä ihan saman tien kotiin päin. Laivassa ollaan. Millä me tänne päästiin, Hakkeli? Aika isolla tsäkällä, pakko myöntää. Jonotuspaikoilla. Kyllä, eli ei ole enää paikkoja laivassa, ennen kuin 21. päivä olisi ollut ensimmäinen. Hei. Joten me jouduttiin vähän jonottaa ja katsomaan, että mahdutaanko me laivaa. Ja kyllähän me mahduttiin. Totta kai me mahduttiin. Hakkeli oli niin hyvä blingi. Ja mä oon niin kaunis kuitenkin. Niin, tolla naamalla päästiin. Niin, Hakkeli voi käydä vähän jouduttamaan, niin heti. Heti aukes paikka, vaikkei paikka edes ollut. Niinpä. Kling, kling, bla, bla. Eli kohti Suomeen. Hakkeli haluu kostos. Hakkeli riisi taas kustu päälle. Ehkä asiat tuli kuvaa. Tuli tämmöinen toppi. Tulee niin potkus, kun näkee meikäläisenä. Nyt on loppu. Laivareisu oli siinä. Nyt auto ja matka jatkuu. Saavuttiin just Turkuun. Morjesta pöydällä. Siellä reunassa. Käy jo. Paskareisu 3 oli nyt sitten siinä, eli tässä. Eli tässä näin. Kiitos teille, kun jaksoitte taas tuhlata aikaanne meidän reissun parissa ja ensi vuonna varmaan ihan vitusti parempi. Meillä on nyt oli köyhä reissu. Omalla tavallaan. Liian vähän kaikkea tyhmää tehtiin, mikä valitettavasti totta. Mutta. Me palataan taas ensi vuonna. Paremmissa merkeissä. Se on hei. Se on hei.
paskareissu. Voi vittu, tää on kyllä paskareissu. Oi voi. Vittu, millain korpea. Kumi puhki. Ne vielä on edes vittu joku seuraavat 10 säätöä, kun vittu saatana 100 kiloa. Hyvä se näyttää pyörivä. Kyllä se saatana pyörii, ei se nyt siitä ole kiinni joku puhki, mitä joku puhki vähän saa. Se ei ole mitään raskaa. Hyvä se näyttää pyörivä.